Täällä saatu tämä Bujaka 2017 workshoppi päätökseen ja saatiin vielä houkuteltua toi Ylisen Krista tänne meille vähän juttelee. Krista on luontokuvaaja, tekee kans hääkuvausta ja myöskin kirjoittaa Suomen Luontolehden nettisivuille ja sit Luontokuvalehteen niin erilaisia artikkeleja tosiaan kaikki luontohommiin liittyen. Ihan lähdetään alkuun siitä, että mikä fiilis sulla jäi tästä Bujakasta? No, Bujaka on ollut kyllä semmoinen tapahtuma, että se ei ole pettänyt koskaan. Eli mä olin sillä ensimmäisellä Bujakalla myös viime vuonna ja nyt tämä toinen setti tällä viikolla. Ja täytyy sanoa, että on kyllä todella lämmin ja hyvä olo tämänkin viikon jälkeen. Että on saanut valtavasti yrityksen näkökulmasta ammennettua puhujista ja sitten taas ystävistä täällä. Ja sitten toisaalta ystävien näkeminen ja niiden kanssa ajan viettäminen on ollut ihan kyllä ihan sitä parasta antia myöskin. Että täällä jotenkin se tunnelma luodaan todella nopeasti ja se jatkuu semmoisena hurjana hypetyksenä koko viikko ja ehkä sen jälkeenkin rasittavuuteen asti, mutta sillä on ihan kyllä niin kuin kaikki todellisuus siellä takana, että tämä on ollut hurja hyvä viikko. Sä oot tässä nyt ihan lähiaikoina muuttanut tuolta pääkaupunkiseudulta tänne Rovaniemelle, niin mikä sulla oli tässä, tai yleensä menee se muuttoliike vähän toiseen suuntaan, niin mites nyt tämmöinen suunnanvaihdus? Mä oon lastensuojelussa ollut pitkään töissä ja nautin siitä työstä tosi paljon. Ja en sillä lailla sitä työstä ollut varsinaisesti halukas lähtemään, toisin voin hyvin jatkaa sitä, mutta sitten kuitenkin luontokuvaus on niin lähellä sydäntä ja mä halusin jotenkin sitä ehkä vielä enemmän arkeen mukaan ja toisaalta vähän opiskella myös luontoon liittyviä asioita, niin sitten mä ajattelin, että nyt olisi mahdollisuus lähteä ja nyt mä haluan sitten lähteä. Mulle tuli tosi kova pallo lähteä, vaikka se pelotti. Koska kaikilla elämäosa-alueilla tuli muutoksia sitten tässä muutoyhteydessä, mutta tänne kävi matka. Joku täällä Lapissa kutsui mukaan ja olen pitkään jo miettinyt, että haluaisi täällä kokeilla asumista ja nähdä millaista se on vähän kauempana, mutta sitten kuitenkin isossa kaupungissa edelleen. Ja olen ollut kyllä ihan täysin tyytyväinen päätökseen lähteä. Kun sä tosiaan teet luonto- ja hääkuvausta, niin millä tavalla sä koet, että nämä kuvauksen tyypit, niin onko näitä jotenkin erilaista tehdä täällä Rovaniemellä kuin Helsingissä? Hääkuvasta mä en ole ehtinyt vielä tehdä ja odotan innolla sitten tulevia keikkoja siihen liittyen. Tämän vuoden puolella alkaa ne jutut vielä, mutta luontokuvauksen osalta olen päässyt vähän tutustumaan nyt Rovaniemen ympäristöön ja tähän lähiluontoon täällä. Hyvin erilaista on kuvata luontoa, koska Espoossa, mistä mä lähdin, niin siellä on kovin urbanisoitunut se elämä. Ja luonto ja eläimet ei pelkää ihmisiä samalla tavalla mitä täällä, että täällä saattaa mennä tunteja, päiviä etsien sitä kohdetta, kun taas pääkaupunkiseudulla on paljon ihmisiä, jotka on tuntenut jo vuosia ja jotka kertoo sulle mahdollisesti, jos löytää jotain, jolloin sä pääst kohteelle aika nopeasti ja helposti, koska se kohde on jo tutustunut sinun kaltaiseen aiemminkin, mutta täällä luonto on sillä tavalla niin kuin etäisempi, se on lähempänä, mutta se on tavallaan etäisempi ihmisestä, jolloin sitten joutuu ehkä näkemään vähän enemmän vaivaa sen kohteen löytämisen suhteen. Mutta täällä on sitten taas maisemat semmoisia, mitä ei löydy etelästä. Että maisemakuvauksen osalta niin varmasti tuun rikkaampana sitten taas. Näkyykö esimerkiksi sun luontokuvissa jotenkin sun hääkuvaus ja toisinpäin? Mä oon miettinyt tätä asiaa nimenomaan siitä näkökulmasta, että jos naimisiin menevä pari ottaa muuhun yhteyttä, niin he monesti kehuvat sitä luontokuvauspuolta ja sitä, että he haluavat nimenomaan luontokuvauspainotteisen kuvaajan. Mä mietin, että miten se, että näkyykö se mun hääkuvissa jotenkin. Toki ihan suoraan se, että mä tykkään kuvata miljöössä. Mä en ole studiossa oikeastaan ikinä kuvannutkaan, että mä tykkään vallitsevan valon käyttämisestä ja luonnonvallan hyödyntämisestä. Joten siinä mielessä ehdottomasti, että tavallaan osaa ehkä sitten siellä luonnossa liikkua sen valon kanssa ja näin. Mutta toki just semmoinen spontaanius on niissä molemmissa, että mennään aina tilanteen ehdoilla. Luontokuva on silleen, jos saat jonkun idean, niin sitä on paljon hankalampi lähteä silleen tekemään tuosta noin vaan sormia napsauttamalla, vaan sen prosessin pitäisi olla enemmänkin sellainen, että itsessään niin kuin nautitaan siitä luonnossa olemisesta ja ne kuvat syntyy siinä vähän niin kuin sivutuotteen. Joo. Jos sä et nauti luonnossa olemisesta, niin sit on kyllä hankala olla luontokuva, että se valokuvausaika on aika lyhyt suhteessa sit siihen aikaan, mitä luonnossa viettää. Ja tietysti eläimet on sillä haastava kohde, että ne ei ikinä tee niin kuin sä toivot. Ja sen niin kuin hyvän kuvan syntyminen, niin se koostuu tosi monesta osasta, niin kuin kaikki tietää, että siinä valo vaikuttaa ja
ja liike ja kohde itsessään, niin mallien suhteen sä pystyt aika paljon jo työstämään valmiiksi sitä kuvaa. Sulla on selkeä visio siitä, mutta eläinten kanssa on tosi riippuvainen niiden käyttäytymisestä ja siitä, mihin suuntaan ne päättää lähteä. Että se on semmoista hyvin niin kuin epävarmaa aluetta, millä liikutaan, mutta sitten joskus kun onnistuu, niin se oikeasti niin kuin, se on aika huikea tilanne, kun huomaa, että nyt niin kuin tällä kertaa kaikki osu kohdalleen. Jos saisit ihan täysin vapaasti päättää, että mitä kuvaisit, jos ei olisi minkäänlaisia rajoitteita, mikä olisi niin kuin se, mitä sä tekisit kaikkein mieluiten? Haahuilisin luonnossa varmaan. Ja joku maksaisi liksaa mulle siitä. Mutta siis, joo, ammatillista tai ammattimaista luontokuvausta. Se on semmoinen unelma. Joskus mä haaveilin siitä, että mä tutustuisin johonkin tiettyyn eläinlajiin ja pääsin siihen sen niin kuin maailman sisälle. Ja ehkä jopa matkustaisin johonkin muualle täällä pallon päällä, että jonkun lajin perässä. Että biologiaa mä halusin hakea yliopistoon joskus opiskelemaan, mutta sitten mä totesin, että mulle ehkä speksit riitä siihen ja luovutin sen suhteen, mutta luontokuvaus voisi periaatteessa mahdollistaa sitten jonkun tällaisen radikaalimman siirtymän johonkin muuallekin. Mutta Suomen luonnossa on valtavasti myös kohteita ja olisi ihanaa, jos pääsisi ihan kokopäiväisesti sitä hommaa sitten tekemään.